Ammattinäyttelijä vastaan amatööri. Mitä jos sut nyt laitettais näyttelemään leffaan ja sä et osais näytellä? No näin kävi mulle. Mua pyydettiin näyttelemään nyt jouluna elokuvateatteriin tulevaan Huijarit-leffaan ja eihän mä osaa näytellä. Nyt mä kerron storytimein tästä. Mä menin ekana päivänä kuvauksiin, mut puvustettiin, maskeerattiin ja mikitettiin. Sitten mä menen kuvauspaikalle ja se on tällainen toimisto. Täällä toimistossa hääräsi tosi paljon kaikennäköistä kuvaajaa, avustajaa, assistenttia, YMS. Ohjaajan ympärillä oli kauhea hälinä, enkä mä halunnut häiritä sitä. Ja mä otin kiltisti paikallani, että hälinä laantuu ja mä pystyn keskustella ohjaajan kanssa. Mä halusin käydä ohjaajan kanssa läpi käsikirjoituksen ja kysyä vinkkejä, miten näytellään, koska mä en osaa näytellä. Mä oottelen kiltisti paikallani ja yhtäkkiä ohjaaja huutaa kamerat valmiina, aletaan kuvaamaan ja siinä vaiheessa mä oon, että what the hell, et eihän mä osaa näytellä. Sitten mä aloin huitomaan täysin, että hei, hold up, mä en osaa näytellä, että mitä mä teen. Sitten ohjaaja antoi siihen hyvä vinkki. Yksi vinkki, millä jokainen amatööri pystyy näyttelemään ammattileffassa on tää. Älä näyttele. Silloin jälki on kaikista parasta. Mä sit noudatin tätä ohjetta ja sä pääset 26.12. elokuvateattereihin katsomaan, miten mä suoriuduin mun poliisin roolista.